Tiedättekö, mitä nämä palikat ovat? Tässä on ehtaa oululaista ekobetonia. Voisiko tämä pelastaa maailman? Siitä keskustellaan pian lisää. Minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Uniikkia Oulusta. Tervetuloa! Betonia valmistetaan maailmassa vuosittain noin 10 miljardia kuutiotonnia. Se on niin paljon, että siitä voisi rakentaa joka vuosi 8 metriä paksun betonipilarin maasta kuuhun. Ja betonin raaka-aineena kuitenkin käytetään sementtiä ja sen valmistaminen on suurin yksittäinen ihmisen aiheuttama hiilidioksidipäästöjen lähde, jopa 10% koko maailman päästöistä. Ja meillä on tänään vieras, joka työskentelee juurikin tämän globaalin ongelman parissa. Ja hän kehittelee tutkimusryhmänsä kanssa vaihtoehtoja sementille muun muassa teollisuuden jätteistä. Tervetuloa studioon, professori Mirja Illikainen. Terve, terve. Terve. Käykäähän siihen. No niin, Mirja. Tervetuloa tosiaan tänne ja tässähän me ollaankin betoniympäristössä. Täällä näkyy Oulua ja siellä on betonisia rakennuksia. Niin miksi sitä, kun betonia käytetään niin paljon, niin miksi sitä käytetään niin paljon? Mikä siinä on se juttu? Kaikki rakennetaan betonista. Betoni on halpaa, helppokäyttöistä, luotettavaa. Sillä on aivan loistavat ominaisuudet. Se on siis oikea insinöörityön taidon näyte. Ja siitä voidaan rakentaa melkein mitä vaan. Kauniita taloja ja siltoja ja vaikka mitä. Joo, niin kuin siellä näkyy. Kauniita teattereita ja muita. Ja siitä kuitenkin tulee tosi paljon näitä päästöjä. Missä vaiheessa ne päästöt syntyy? Joo, jos tätä päästöongelmaa ei olisi, niin ei olisi mitään huolta, koska kaikki muut asiat on niin kunnossa betonin osalta. Betonihan valmistetaan sekoittamalla keskenään sementtiä ja vettä ja hiekkaa ja soraa. Ja se sementti on se suurin hiilidioksidipäästöjen lähde betonissa. Ja sementin päästöt syntyvät, kun kalkkikiveä tai näitä sementtimineraaleja valmistetaan kalkkikivestä korkeassa lämpötilassa. Ja ne päästöt syntyy sekä siitä, että voidaan käyttää tällaisia fossiilisia polttoaineita siinä kuumennuksessa, mutta toinen syy on se, että kalkkikiven hajoaminen, tämmöinen kemiallinen hajoaminen siellä sementtiuunissa, niin siitä syntyy hiilidioksidia. Ja se on sellaista hiilidioksidipäästöä, jota ei voida estää, vaikka saataisiin muuten se prosessi päästöttömäksi. Niin, että se on se pakko se kalkkikivi siellä lämmittää ja siltä ne sitten niin kuin... Joo. Kutakuinkin niin. Kyllä, tämä oli tämmöinen tieteellinen kuvaus. Ja me puhutaan tänään tästä ekobetonista, mitä mulla on täällä mukana. Ja itse asiassa mehän käytiin tuossa aiemmin näitä palikoita valmistelemassa täällä ihan sun kanssa tuolla Labrassa. Katsotaanko, miten siinä sen prosessi meni. Katsotaan. Mineraalivilla on yksi vaikeimmin kierrätettävistä jätemateriaaleista, mitä monelta rakennustyömaalta löytyy. Mä kuulin, että täällä Oulun yliopistossa osataan muuttaa tämmönen mineraalivilla ekobetoniksi. Lähdetäänpä tutustumaan. Täältä prosessitekniikan Labrasta minä löysin professori Mirja Illikaisen ja hän on oikea asiantuntija tämmöisen jätteen käsittelyssä. Tässä on sulle, Mirja, pieni lahja. No kiitos. Mites tuo muutetaan sitten siksi ekobetoniksi? No se nähdään. Me lähdetään liikkeelle meidän käsittelytiimistä, eli Mineraalivilla-ekspertit, nuorempi apulaisprofessori Juho ja väitöskirjatutkija Raji. Moi. Terve. No, tämä höttöinen villa jauhetaan kuulamyllyllä hienoksi jauheeksi. Eli täällä on tämä jauhin kammio, johon villa laitetaan ja sitten perään heitetään jauhinkuulia, jotka sitten hienontaa tämän villan sellaiseksi tomuksi, joka sitten toimii sideaineena tällaisen ekobetonin valmistuksessa. Kuinka kauan tämä nyt täällä jyrisee sitten? Joistakin minuuteista ehkä tuntiin asti. No niin, tällaista tästä nyt sitten tuli. Aika hienon näköistä jauhetta. Kiitos vaan meidän jauhajille.
yhtään mitään. No otetaan jengi mukaan ja lähdetään katsomaan seuraavaan labraan, että mitä sitten tapahtuu. Let's go! Labra numero 2 ja meillä on pulveri mukana. Mitäs sitten tapahtuu? No seuraavaksi tämä jauhe sekoitetaan kemiallisen aktivaattorin kanssa tuossa sekoittimessa. Onko meidän sekoittajat valmiita? Kyllä vaan. No niin, ei muuta kuin pistetään sekaisin. Mitäs tässä on tässä salaisessa seoksessa? Alkaliliuosta, natriumhydroksidia tai natriumsilikaattia tai kaliumhydroksidia tai kaliumsilikaattia tai niiden seosta. Se kemiallinen aktivaattori alkaa liuottaa tästä materiaalista erilaisia alkuaineita, jotka sitten liuoksessa muodostaa reaktiotuotteita, jotka kovettuu samalla tavalla kuin tavallinen sementti. Tässä tätä nyt on tällaista mineraalivilla-pastaa, joka seuraavaksi valetaan muotteihin, joissa sen sitten annetaan ajan saatossa kovettua. Siellä alkaa muodostua reaktiotuotteita, jotka pikkuhiljaa kovettuu niin kuin tavallinen sementti. Tässä meillä on nyt sitten valmis palikka. Seuraavaksi lähdetään testaamaan, että minkälaiset ominaisuudet sillä on. Nyt Juho laittaa tämän palikan puristuslujuuslaitteeseen, jossa mitataan sen mekaanisia ominaisuuksia. Me saatiin tästä selville kappaleen puristuslujuus, mikä on näiden sementtimäisten materiaalien yksi tärkeimmistä ominaisuuksista. Eli täällä näkyy puristusvoima muutoksen funktiona, eli täällä käyrän korkeammassa kohdassa se kappale hajosi. Ootko tyytyväinen tähän tulokseen? No kyllä itse asiassa olen. Että tähän lujittumisaikaa huomioiden, mikä oli todella lyhyt, niin me päästään yli 20 megapaskalin lujuuteen, mikä on ihan riittävä useinkin tämmöiseen sovellukseen. Puristuslujuuden lisäksi tästä materiaalista tutkitaan sen kemiallista koostumusta ja mikrorakennetta, jotta me paremmin voitaisiin ymmärtää, että missä sitä mineraalivillasta valmistettua ekobetonia voitaisiin lopulta käyttää. Ja näin sitä saatiin mineraalivillasta ekobetonia. Kiitokset Mirja ja jengi ja sitten ei muuta kuin takaisin studioon. Nämähän kannattaa ottaa kaikki talteen. Saadaan lisää palikoita. Näin. Sillain ne palikat syntyy ja tosiaan tää ekobetoni, niin se syntyi tästä rakennustyömaalta tutusta mineraalivillasta. Mistä tää tuli tää oikein tää ajatus alkaa tekemään tätä tämmöisestä villasta? Ihan alkuperäinen ajatus, että aloimme tekemään tätä tutkimusta, niin syntyi yli 10 vuotta sitten, kun vierailimme Hollannissa Delftin yliopistossa yhdessä tutkimusryhmässä. Ja siellä meille suurin piirtein tuollaista pikkupalikkaa meille yksi tutkija esitteli ja kertoi, että tämä on tehty kokonaan ilman sementtiä hyödyntämällä teollisuudessa syntyviä ylijäämämateriaaleja. Ja vielä, että sillä materiaalilla on sellainen hieno ominaisuus, että se niin kuin sitoo haitallisia aineita sinne sisäänsä sellaisen muotoon, että ne eivät enää pääse liukenemaan. Ja sieltä me saatiin ihan alkuperäinen idea, että tämä ekobetoni on meillekin kiinnostava tutkimusaihe. Ja siitä se sitten lähti reilut 10 vuotta sitten. No, tämä mineraalivilla on vielä sitten sellainen niin kuin ylpeyden aihe mulle, koska se oli meidän yksi tutkija, joka niin kuin huomasi, että hetkinen, mineraalivillahan on aivan erinomaista lähtöainetta tällaisen ekobetonin raaka-aineeksi. Ja se idea on saatu meille ja suurin osa siihen liittyvistä tutkimuksista on tehty täällä. Ja nyt voidaan valmistaa jo aika hienoja palikoita kyllä. Eli tämä on ihan niin kuin uniikki oululainen osaamistuote. Kyllä. Se on hienoa. Ja sitten tuossa kun näitä valmisteltiin näitä palikoita, niin näistä testattiin lujuutta ja kaikkea muuta tämmöisiä ominaisuuksia, niin mitä tämmöisistä niin kuin voi, mitä vaikka tuossa näitä mitä valmistettiin, mihin näitä voisi niin kuin käyttää? Voiko näitä tämmöisenään käyttää johonkin? Nyt kun puhutaan betonista, niin nämä palikathan on itse asiassa niin kuin tämmöistä, ne ei ole varsinaisesti betonia, siellä ei ole sitä hiekkaa eikä ole sitä soraa, mutta kyllä periaatteessa tällaista sideainetta, mitä me kehitetään, niin voidaan käyttää melkeinpä kaikkialla, missä sementtiäkin käytetään. Ja sementtiähän käytetään hyvin monissa paikoissa, laasteissa,
tämmöisissä valmisbetonituotteissa, sitten paikallaan valetuissa betonituotteissa. Sitä käytetään erilaisissa maarakentamisen sovelluksissa ja onhan niitä vaikka kuinka paljon, se on melkein mihin tahansa katsoo tuolla ulkona, niin näkee betonia. Ja tätä itsessään, niin kuin, että tähän jos lisäisi tosiaan ne sorat ja kivimurskat, niin siitä tulisi sitten semmoista ihan käyttistä. Ihan sellaista betonia. Sitten itse asiassa täytyy vielä lisätä, että me tehdään tätä sideainetta hyödyntämällä myös sellaista keinokiviainesta. Että me valmistetaan vähän niin kuin myös hiekkaa tai soraa. Ja tässä kun tätä valmistettiin tuossa, niin mä ainakin huomasin, että siinä valmistusprosessissa ei ainakaan niin kuin, en nähnyt mitään kovin korkeata lämpötiloja tai mitään muuta tämmöisiä, mitä tosiaan kun puhuttiin tuosta, että se kalkkikivi normaalissa sementissä pitää lämmittää, siinä tulee ne hiilidioksidipäästöt, niin tässä rakentamisvaiheessa tai tämä valmistumisvaiheessa ei vissiin aivan hirveitä päästöjä sitten tulekaan. No se ei tule, että kyllä tämän päästöt verrattuna tavallisen sementtiin on, mä sanoisin 80% pienemmät tai 50% pienemmät. Vähän riippuu, miten sitä asiaa ajattelee. Että tässä ekobetonissa suurin päästöjen lähde on se kemiallinen aktivaattori, joka sinne lisätään, mutta sekin voi olla niin kuin tällainen ylijäämämateriaali tai vähän niin kuin jätepohjainen, jolloin sitten päästöt on käytännössä todella pienet. Myöskin tämän villan käsittely hienoksi jauheeksi niin voi tuottaa päästöjä. Että eihän tämä mitenkään ihan yksinkertainen asia ole, mutta kyllä huomattavasti pienemmät päästöt näillä materiaaleilla on kuin tavallisella sementillä. Joo, ja onko tässä tällä ekobetonilla, onko tämä niin uusi ajatus tehdä sitä tällä tavalla vai onko tällä joku pitempi historia tällä niin tämmöisellä vaihtoehtoisella sementtijutuilla? On sillä pitkä historia. No ihan jos lähdetään ihan todella kauas, niin Rooman vanhat betonirakennukset, jotka on säilynyt yli 2000 vuotta, niin on valmistettu vaihtoehtoisesta, niin sanotusta vaihtoehtoisesta sementistä. Ei kuitenkaan tästä. Ei kuitenkaan siitä. Mutta tällaista vastaavanlaista teknologiaa on käytetty, mitä mä nyt sanoisin, ehkä 50-luvulla Itä-Euroopassa ja rakennettu ihan kerrostalojakin sellaisesta terästeollisuuden ylijäämämateriaalista valmistetusta betonista. Silloin syynä oli se, että sementti oli niin kallista, että se oli halvempaa tehdä tällaista vaihtoehtoista materiaalista. En tiedä, oliko sementin saatavuudessakin haasteita. Siihen aikaan ilmasto- ja hiilidioksidipäästöt ei ollut niin kuin varsinainen suuri huolenaihe toisin kuin nyt. Ja nyt vaikka sementti on halpaa ja sitä on hyvin saatavilla, niin on herännyt kiinnostus sitten kehitellä vaihtoehtoisia sementtiä korvaavia sideaineita. Ja tästähän tuosta, kun puhutaan tästä, että tässä on niin kuin, oliko se tosiaan, että 80% vähemmän päästöjä voisi olla näissä, niin voiko tämmöinen oululainen ekobetoni sitten pelastaa maailman? Voidaanko me selvittää näitä globaaleja päästöongelmia? Mitähän tuohon sanoisi? Mä sanoisin, että tämä sementin valmistus on ja betonin käyttö on niin valtavan iso asia, että ei sitä yksittäisellä asialla ratkaista. Mä ajattelen näitä meidän ekobetonitutkimuksia aika paljon myös kiertotalouden näkökulmasta. Että jos meidän teollisuudessa tai vaikka rakennustyömailla syntyy ylijäämämateriaalia, niin kyllä mun mielestä meidän tulee niin kuin hyödyntää ne ylijäämämateriaalit ensin, ennen kuin me sitten otetaan neitsellisiä raaka-aineita luonnosta lisää käyttöön. Eli tässä on mun mielestä tämä niin kuin kierrätys- ja kiertotalousaspekti, mutta sitten toisaalta kyllä tämä voi paikallisesti myös korvata sementin ja betonin niin kuin rakentamisessa, mutta ei kaikkialla maailmassa ei ole välttämättä sopivia sivuvirtoja riittäviä määriä lähellä, jotta tällaisten tekeminen olisi järkevää. Että kyllä mä sanon, että tähän sementin päästöongelmaan tarvitaan kaikki mahdolliset ratkaisut ja niitä kehitetään paljon muitakin kuin tämä meidän ekobetoni. Kyllä, ja sä sanoit tuosta semmoisia termejä, mitä varmaan moni katsojakin on kuullut, kuin kiertotalous ja sivuvirrat.
Niin mitä tämä niinku tarkoittaa, tämä sivuvirrat? Eli eikö yksi sivuvirta ole vaikka tämä mineraalivilla? Avaatko vähän sitä käsitettä? No otetaanko nyt vaikka teräs? Teräs valmistetaan ensin niin kuin rautamalmista. Se rautamalmi louhitaan kaivoksessa ja siellä samanaikaisesti syntyy sen malmin lisäksi tällaista sivukiveä, joka ei ole niin arvokasta. Eli se on vähän niin kuin se sivuvirta. Se syntyy siinä sivutuotteena sen varsinaisen tuotteen ohessa. Niin. Vähän niin kuin vahingossa. Vähän niin kuin välttämättä, koska jos me ajatellaan, että vaikka maaperästä halutaan joku raaka-aine esiin, niin siellä on sellaistakin, mitä me ei tarvita, että sitä tulee niin kuin väistämättä. Ja sen jälkeen vaikka tässä teräksen valmistuksessa tai raudan valmistuksessa rauta jatkaa matkansa, tämä rautamalmi jatkaa matkansa sitten seuraavaan prosessivaiheeseen, jossa sitten se metalli saadaan sen valmistusprosessin tuotteena. Ja jälleen kerran osa siitä materiaalista ei päädy siihen tuotteeseen, jolloin se on niin kuin, me kutsutaan sitä sivuvirraksi. Se voi olla ylijäämämateriaalia, joskus sitä kutsutaan ihan jätteeksikin, mutta se jäte on vähän sitten, että jos tällaiselle ylijäämämateriaalille on hyvää jatkokäyttöä, niin silloin se ei ole välttämättä jätettä. Niin. Jäte on vähän vanhanaikainen ajattelutapa, eikö se on vähän niin kuin semmoinen, että ei pitäisi puhua niinkään paljon jätteestä, vaan just näistä sivuvirroista, mitä voi sitten hyödyntää. No niin, kyllä mä ajattelen, että tämmöisissä teollisissa prosesseissa, ja se on kyllä mitä paljon nykyisin mietitäänkin, että kaikki mahdollinen pitäisi pystyä hyödyntämään jossakin, että jätettä ei sitten syntyisi loppujen lopuksi ollenkaan. Mulla tuli jostain syystä mieleen ruoanlaitto, että jos mä teen munakkaan, niin mun on pakko rikkoa se muna ja siitä jää ne kuoret. Ja jos sitä kuoresta voisi tehdä ekobetonia, se kuori on se sivuvirta, mitä voitaisiin hyödyntää. Niin onko tässä niin kuin kotitalouksissa tämmöisiä sivuvirtoja? Voisiko jostakin semmoista tehdä näitä tämmöisiä geopolymeerejä vai miten näitä voisi kutsua? Näitä ekobetonia tai geopolymeerejä periaatteessa voi valmistaa melkein mistä tahansa materiaalista, joka on lähtöisin meidän maaperästä, ja melkeinpä kaikki on, ja sellaisia niin kuin mineraalisia materiaaleja. Ja jos nyt kotitalousjätettä ajatellaan, niin tällä hetkellä valitettavasti vielä aika iso osa kotitalousjätteestä päätyy polttoon, mutta sitten poltosta jää jäljelle taas Oma sivuvirta. No siellä kohti voidaan puhua jo vähän jätevirrasta, joka sitten taas kelpaa kyllä tällaisten materiaalien raaka-aineeksi. En mä oikein keksi, että mikä jätejäte kotitaloudessa olisi sellainen, että siitä ainakaan niin kuin meidän kansalaisten olisi kovin helppoa valmistaa tällaista materiaalia. Ehkä mineraalivilla, jos jotain remonttia tekee, niin on kaikista helppoa. Niin, ehkä nämä kannattaisi tosiaan ottaa talteen nämä villat sitten ja tuoda teidän labraan, niin Kyllä ne kannattaisi kerätä. Ja toki muutkin materiaalit pitäisi kierrättää ensisijaisesti. Ja kierrätys, mullakin on vähän sillä niin kuin tämä, kun nykyään ennen puhuttiin kierrätyksestä. Biojätteet kierrätetään ja kaikki muovijätteet kierrätetään, mutta nykyään sitten tämä kiertotalous alkaa valtaamaan. Niin mikä on kierrätyksen ja kiertotalouden ero? No kiertotaloudessa ajatellaan, että koko meidän talousjärjestelmän pitäisi muuttua ja toimintatapojen siihen, että lähdetään siitä, että jätettä ei synny, että tuotteet valmistetaan siten, että ne kestää mahdollisimman pitkään, ne olisi helppo korjata, helppo käyttää uudelleen. Ja sitten kierrätys on vain niin kuin yksi tavallaan osa sitä paljon isompaa kokonaisuutta. Joo, ja sitten tosiaan tämä jäte muuttuu ehkä sitten tavallaan aarteeksi joillekin aloille. Niin. Se on hauska ajatus. Ja sä sanoit, että tässä kiertotaloustutkimuksessa niin kuin kehitetään monenlaisia eri tapoja kanssa, niin kuin, että tämä ekobetonin valmistaminen ei ole niin kuin ainoa tapa, miten vaikka tätä betoniongelmaa ratkaista, että minkälaisia muita keinoja on kehitteillä? Monenlaisia. On esimerkiksi kehitteillä teknologioita, joilla se hiilidioksidi sieltä sementtiuunista otettaisiin talteen ja hyödynnettäisiin jossain sitten muissa käyttökohteessa, jolloin se sementin valmistuksen hiilidioksidi ei olisikaan enää ongelma. Niin. Sitten tehdään paljon tutkimusta, jossa osa sementistä, myös me teemme sellaista tutkimusta, jossa osa sementistä korvataan erilaisilla seosaineilla, jolloin niin kuin pystytään pienentämään sitä
päästöä, mutta ei ihan kokonaan pääsemään siitä eroon. Sitten täällä Oulun yliopistossa on myös todella mielenkiintoista tutkimusta tämmöisiin magnesiumpohjaisiin sideaineisiin liittyen. Apulaisprofessori Päivä Kinnunen tekee sellaista tutkimusta, jossa tavoitteena on kehittää sementtikemia, joka ei pohjaudukaan kalkkikiveen, vaan pohjautuu tämmöisiin magnesiumsilikaattiminерaaleihin. Niin, että sillä saataisiin ohitettua se kalkkikiven ongelma. Kyllä. No miten sitten, nyt kun se hiilidioksidi, jos se vaikka otetaan talteen siitä poltosta, niin sehän pitää kuitenkin johonkin tosiaan laittaa, että kun se hiilidioksidi on sieltä päässyt sieltä kivestä, niin eikö se ole ongelma sitten, että se kuitenkin, että voiko sitä loputtomasti kierrättää, että pääseekö se jossain vaiheessa kuitenkin sitten ilmoille? No tähänkin itse asiassa liittyy meidän tutkimus siinä mielessä, että me tehdään myös tämmöistä niin kuin mineraalien karbonointia. Eli osa meidän sideainetutkimuksesta pohjautuu siihen, että siinä hyödynnetään hiilidioksidia osana sitä sideainerakennetta. Ja sellaiset mineraaliset hiilinielut on kyllä aika pysyviä tai melkeinpä ikuisia. Tietenkin hiilidioksidin talteenotto ja hiilidioksidin hyödyntäminen, niin siitähän voidaan valmistaa monenlaisia tuotteita, jotka sitten on lyhyemmän tai pidemmän ajan täällä kierrossa ennen kuin sitten päätyy taas seuraavaan vaiheeseen. Ekobetonin tuotanto, se on tosiaan niin kuin ekologisempaa, siitä tulee vähemmän päästöjä. Onko se sellainen skaalautuvaa, kun puhutaan aina tästä, että jos sitä betonia valmistetaan se 10 miljardia kuutiotonnia vuodessa, niin olisiko se edes mahdollista valmistaa näillä menetelmillä, mitä tuossa katsottiin, niin paljon sitä betonia? Onko se niinkö? No se menetelmä itsessään, mitä tuossa katsottiin, niin ei poikkea juurikaan tavallisen betonivalmistuksesta, että samalla tavalla sementti jauhetaan hienoksi pulveriksi ja sen jälkeen sekoitetaan veden kanssa ja valetaan muottiin, annetaan kovettua. Että eihän tavallaan se prosessi ei sinänsä poikkea juurikaan. Näissä on se suurempi haaste liittyy siihen, että kun näitä sivuvirtoja on hyvin erilaisia ja jokaiselle sivuvirralle täytyy oikeastaan kehittää se resepti erikseen. Niin tällaisten käyttö vaatii osaamista vähän enemmän kuin tavallisen sementin käyttö, jota kuka tahansa osaa valmistaa betonia tai laastia. Et siihen liittyy niinku haasteita ja sitten siihen, että erilaisia sivuvirtoja on saatavilla eri puolilla maailmaa, joten kaikille tämmöistä näin yhtä helppoa ratkaisua näistä ei pysty kehittämään kuin mitä sementti on. Niin, että siinä on niin kuin monta reseptiä pitää tehdä, niin, riippuen siitä, että minkälainen se sun sivuvirta siinä kyllä, on. Että. Kyllä. Ja tässä on nyt yksi resepti on tosiaan tämä tai itse asiassa mineraalivillastakin voi kehittää lukemattoman määrän erilaisia reseptejä riippuen, että minkälaisia ominaisuuksia sille lopputuotteelle halutaan. Ja se on niin kuin se osaaminen, jota meillä täällä on. Oululaista osaamista. Kyllä. Ja vielä minua kiinnostaa se, että kun tämä vaatii vähän enemmän niin kuin osaamista tämä rakentaminen ja ominaisuudet on jokaisella sivuvirralla niistä rakennetuista juttuista varmaan vähän erilaiset, niin luottaako vaikka rakennusteollisuus vielä niin kuin tämmöisiin ratkaisuihin? Kun on tehty niin kauan semmoista vanhan kunnon betonivalmistumisprosessilla ollaan tehty, niin minkälainen duuni sitten on saada luottamus siihen, että hei, että kokeilkaapa tehdä tästä? Mun mielestä niin kuin intoa juuri kokeilla on. Ja aika paljonkin on erilaisia pilotteja käynnissä Suomessakin, jossa tämmöisiä vaihtoehtoisia sideaineita kokeillaan. Mutta se, että nämä päätyisi niin kuin ihan vaativiin rakenteisiin, niin se on vähän pidempi tie, koska nämä vaihtoehtoiset materiaalit ei ole vielä niin kuin standardien piirissä, joten suunnittelijat eivät pysty suunnittelemaan vaikkapa kerrostaloja, jossa näitä käytettäisiin. Että sillä lailla ei tämä niin kuin vielä ole lyömässä läpi niin, että sitä laajamittaisesti käytettäisiin kaikissa niissä paikoissa, missä betonia nyt käytetään. Mutta palata siihen, että kun katsoo ympärilleen Prisman parkkipaikalla tai missä tahansa muualla, niin joka puolella näkyy betonia. Liikenteessä, niin kuin infrarakentamisessa, pihakivityksissä, hyvin paljon sellaisissa ei niin vaativissa käyttökohteissa, joihin näitä mun mielestä ensimmäisenä täytyisi hyödyntää. Niin, että esimerkiksi just niin kuin parkkipaikkaa voisi rakentaa tuolla. Että... Aivan hyvin. No niin. Ja pihakivijutut onkin mielenkiintoista, että voisiko
Musta palikoista voisi tehdä semmoisen Vois. mökille semmoisen, että ottaa talteen nuo. Ja tässä on tullut nyt hyvin paljon tärkeää asiaa kiertotaloudesta ja ekobetonista, mutta otetaan meillä täällä Uniikkia Oulusta, niin me aina kysytään, tähän loppuun muutama tämmöinen kysymys sinusta. Noniin. Ja sä oot tosiaan teknillisen tiedekunnan dekaani kaiken lisäksi. Ja mikä sai sut kiinnostumaan tieteestä ja tämmöistä tutkimuksen tekemisestä alun perin? En mä oikein muista. Mä tulin sattumalta opiskelemaan prosessitekniikkaa, kun mun opettajani suositteli. Ja mä ajattelin, että no mennään nyt katsomaan. Mutta aika pian opintojen aikana mä kyllä tiesin, mä muistan ihan ehkä jo toisen vuoden opiskelijana, mä tiesin, että tutkimus on mun juttu. Ja sitten mä hain osa-aikaiseksi tutkimusharjoittelijaksi opintojen ohella ja pääsin. Ja sille tielle sitten jäin. Että kyllä se on ollut mulle ihan oma, tai tuntunut sitten alusta asti kuitenkin omalta jutulta. Tutkimus vei mennessään. Ja... Niin. No hyvä. Ja onko sulla sellaista idolia tiedemaailmassa? Kuka sulla oli? No ei. No on mulla, kyllä mä niin kuin ihailen tosi monia tieteentekijöitä, jotka on tehnyt niin kuin hienon uran tutkimuksen ja tieteen parissa. Ehkä mä en osaa nyt nimetä ketään yksittäistä, mutta mä voisin sanoa, että mä niin kuin ihailen suuresti sellaisia tutkijoita, joilla on niin kuin paljon ideoita ja rohkeutta kokeilla jotakin ihan hullua ja uutta. Sellaisia pelottomia vai? Niin, ja sitten myös sellaisia, joilla on hyvä muisti, kun mua välillä harmittaa, että tutkimuksessa olisi hirveän kätevää, kun muistaisi tarkasti kaikki maailman asiat, mitä on lukenut. Ja mulla itsellä ei ehkä ole sellaista. Työmuisti on täynnä varmaan. Ja viimeisenä, että jos et olisi tutkija, jos et olisikaan lähtenyt siihen junaan, niin mitä ammattia sä haluaisit kokeilla? No mä olisin varmaan toimittaja. Mä istuisin varmaan siinä. Joo, voitaisiin vaihtaa rooleja. tai sitten luultavasti mä tekisin jotain kirjoitustyötä. Että mä tykkään kirjoittaa tosi paljon, että sellaista jotain hommaa. No niin, ehkä me vielä joku päivä päästään lukemaan sinun tekemään journalismia tai joku vaikka hyvä proosallinen teos. Se on tuskinpa. se nähdään. Kiitoksia Mirja tästä ja tämä on Uniikkia Oulusta. Minä olen Juho Karjalainen ja nähdäänpä ensi kerralla. Tässä on ehtaa oululaista egobetonia.